Totta kai. Terve. Oli kiva päästä hengissä takaisin. Matkustin 3 vuorokautta putkeen niin mä oon vähän väsynyt, mutta Joo. Mutta on hengissä ja on kiitollinen siitä, että muutama läheltä piti tilanne oli siellä. Joo. Siellä viimeinen oli Delhin lentokentällä, kun mä menin sinne, kun se oli hindut alkoi riehumaan just sillä hetkellä, kun mä tulin sinne jostakin kumman syystä. Mut joo, tätä oli tosi mielenkiintoinen reissu. Ja mitäs siitä nyt sitten sanois muuta, että Jumala tekee siellä tosi paljon työtä ja hyvää työtä. Ja näyttää rokettia siellä noin 300 ihmistä ainakin yhdessä kokouksessa, toisessa kokouksessa vähän vähemmän. Aamen. Ja siellä sitten on semmoinen, miten mä nyt sen sanoisin. Mä oon tämän siemenen istuttanut tähän työhön joskus vuosia sitten tavallaan vähän se ja sitä siementä on nyt sitten niiden intialaisten toimesta siellä edistetty ja ruokittu ja se niinku se on mielenkiintoinen työ, mutta sen tavoitteena on tuoda niinku rakastaa hinduja ja rakastaa buddhalaisia ja rakastaa kaikkia semmoisia ihmisiä, jotka on vielä löytänyt Jumalaa. Ja siellä on tosi mielenkiintoisia erilaisia tapoja tehdä sitä. Ja yhdessä kokouksessa mä sain rukoilla ehkä noin 50 hinkun puolesta. Aamen! Halleluja! Siellä oli tosi mahtava olla. Jumala teki ihmeitä ja vasta-aikaiset pastorit sanoivat, että Jumala teki niille ihmeitä noille hinduille. Aamen. Ne hinnut ei sitten ymmärtäneet tulla todistamaan siitä. Joo. mutta niin kuin siinä oli, se oli tosi mielenkiintoista. Eli parissa paikkaa Vitsaajavaarassa ja Orissassa oli tämmöistä tosi vahvaa niin kuin tavoittamistyötä. Ja Orissassa mä sain rukoilla niiden hindujen puolesta. Orissa oli se paikka muuten, missä tapettiin tuhansia kristittyjä hindujen toimesta vuonna 1978. Ja sen takia siellä oli vähän pientä jännitystä ilmassa, että mitä tapahtuu, mutta Jumala piti huolen. Vitsaajavaarassa oltiin evankelioitiin. Mä lähetin sitä jollekin sille kuvankin, ja pistin vähän Facebookiin kuvan vähäksi aikaa. Otin sen pois sen takia, kun se on hengen vaarassa se ihminen, joka me evankelioitiin siellä. Hindu nainen tuli uskoon ja pastori pelästyi, että se paljastui. Äärin radikaaleja hinduja, sen aviomies ja siinä ympärillä muut, mutta tämä nainen on nyt sitten oikeasti tullut Jumalan kanssa. Aamen. Oikeasti edelleen on Jumalan kanssa ja rukoilee sitä, että hänen perheensä tulisi Jumalan luokse kanssa. Sitten siellä oli sellainen ilmiö, että äärin radikaaleista hinduista oli kantautunut hallitukselle jotakin tietoa. Vähän samantyyppistä tietoa kuin mitä vuonna 2007-2008, eli että niillä olisi tavoitteena niin kuin teurastaa kristittyjä. Ja siellä oli sitten koko maan armeija niin kuin hälytetty työhön ja kaikilla lentokentillä, niin siellä oli armeija valvomassa kaikkia liikkeitä. Ja se oli, sekin toi semmoisen oman lisänsä siihen, semmoisen jännityslisän. Ja kyllä Jumala rakasti niitä hinduja, koska ja rakasti myös buddhalaisia. Ihan yhtä lailla, että viimeisestä hotellista, niin mä en tiennyt sitä etukäteen, niin se respa oli buddhalainen ja respan ihminen. Respan ihminen tuli sitten niin kyselemättä tai sanomatta mitään, niin viimeisen tilaisuuteen ottamaan rukousta vastaan. Aamen! Kiitos Herralle! Ihmetteli se pastori, kun se ei ikinä tullut sinne. Aamen! Silloin kun Jumala rakastaa, niin sinne ei tarvitse pitää hirveät meteliä, mutta silloin se Jumala niin kuin toimii. Mä olen itsekin saanut aikaisemminkin kokemuksia, että nimenomaan kun Jumala rakastaa ihmisiä, niin
niin ne tulee sun luokse, sun ei tarvitse mennä niiden luokse välttämättä. Sun ei pidä hirveätä meteliä tarvitsee aina pitää siitä, vaan ne tulee sun luokse sen vastaanottaa. Siinä on tämmöinen ulottuvuus myös. Ja se ei poista sitä, että kun Jumala johdat kohtaamaan ihmisiä. Joo. Mutta siinä on tämmöinen ulottuvuus ja se toimii nyt tällä kertaa siellä Intiassa tosi hienosti. Aamen. Ja nyt täytyy kyllä sanoa vaan, että siellä tarvitaan lisää resursseja, että siellä pystytään tavoittamaan niitä hindoja ja putolaisia paremmin oikeasti. Mutta se on semmoista rakkauden työtä siellä ja ihan oikeaa rakkauden työtä. Että olen menossa sitten takaisin sinne, en tiedä vielä minkälaisella aikataululla. Joka paikkaan tuli kutsu, että tuu takaisin. Sanotaanko, siellä on nyt näiden toisista uskonnoista peräisin olevien ihmisten tavoittamista tosi vahvasti, mutta myös sitten tällaista orpokotityötä. Mutta se orpokotityökin tavoittaa sitten näitä ei-uskovia ja toisista uskonnoista kotoisin olevia ihmisiä sillä tavalla, että siellä on ihan yleistä se, että jos aviomies kuolee tai puolissa kuolee, niin lapsi jätetään ihan, se vaan jätetään. Ja sitten nämä kaverit siellä, nämä pastorit, niin ottaa ne omaan huostaan sinne lapset ja jossain vaiheessa ne vanhemmat saattaa sitten tulla takaisin, mutta lapset ainakin tulee sitten Jumalan luokse. Se haaste oli se, että harmi, että mulla ei ole näitä kuvia tuolla mukana nyt tässä tai niitä videoita, mutta et siellä oli semmoinen, sanotaan, että karkea betonilattia ja sitten semmoiset, niin kuin, sanotaan, että vähän samannäköistä kuin jossakin elokuvissa jostakin 40-50-luvulta, niin muutama rautatanko pystyssä, eli siinä oli joku semmoinen laveri. Niin, semmoisissa säännöissä hän nukkuu, että siellä ei ollut mitään muuta. Siellä ei ollut lämmintä vettä, siellä ei ollut lämmityksiä, siellä ei ollut hyvä, kun oli ruokaa. Ja joka päivä niillä oli samanlainen ruoka. Mä katselin sitä, kun ne jakoi sitä ruokaa, niin ne sai lautaselle riisiä ja sitten ne sai semmoisen pienen kauhallisen sivuun vähän kastikettu. Joo, kyllä se on semmoista työtä, mutta hyvää työtä ne tekee siellä joka tapauksessa ja Jumala tekee hyvää työtä ja haluaa tehdä enemmän siellä työtä. Amen. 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 Mennään taas tavoittamaan sitten. Amen. Joo. Hienoa. Amen. Ensi kerralla tavoitteena pistää ennätykset rikkeelle, 50 voisi muuttua vaikka sadaksi per tilaisuus. 50 hintoa. Ihan nyt puolesta rukoilla, niin voisi muuttua saraksi. Katsotaan, miten käy. Käy, että tämä oli tämmöinen niin kuin harjoittelukierros. Oikeastaan, jos sanotaan näin. Saanko kysyä, oliko sulla, miten kaikki ruokailu ja tämmöinen, kun siellä on niin maastettu se ruoka ja sitten lepo ja siis oliko sulla niin kuin oma tila, siis että sä näin rukoilla? Mitä me pitää rukoilla? No siellä oli se oli vähän haasteellisia just näitä asiat. Joo. Mä sain niinku parissa paikkaa oman huoneen siellä, missä sain nukkua ja sitten yhdessä paikkaa mä joudun nukkumaan hotellissa. Joo. Mutta hotelli maksoi 20 euroa yö. Joo, ei. se ei ollut paha hinta, mutta että siellä ei ollut lämmitystä siellä hotellissa. Joo. Sanotaan, että ensimmäisen lämpimän suihkun tosiaan saa jossakin lentokentällä paluumatkalla. Joo. Niin kuin semmoisen ihan oikein suihkun. Niin, että siellä oli niin kuin joka paikassa oli hyvin alkeelliset olosuhteet. Mm-hmm. Yhteyksiä ei ollut pääsääntöisesti missään oikeastaan. Tai oli tosi huonoja, jos oli. Oli että kyllä se on vähän niin kuin Suomi 50-luvulla tai 60-luvulla tai jotakin. Että se oli tosi alkeellista. Ainakin niissä paikoissa, missä mä olin. Että jossakin Delhissä tai jossakin tämmöisessä isommassa kaupungissa voi olla vähän erilaista. Mutta joo, kyllä. Joo. Sain onneksi mahdollisuuden nukkua omassa huoneessa. Se oli vähän niin kuin kuninkaallisena olisi ollut siellä. Ajatellaan, että siinä oli 50 tai 60. No se oli 60 lasta, niin nukkui sitten kolmessa huoneessa. Joo.
kyllä se oli, mä olin vähän niin kuin kuninkaallinen siellä, sitten mä kohdeltiin sille kuninkaallisena sillä tavalla, että se jäi vähän mietityttämään. Ja ruokaa tuli enemmän kuin tarpeeksi mulle, mutta sitten mä katsoin niitä lapsia, niin kyllä mun tuli semmoinen olo, että kyllä sinne voisi jotakin kylvää vielä. Ja tota, siitä sitten semmoinen ajatus tuli vielä, jos mä saan sen sanoa, että tavallaan tähän nyt liittyy semmoinen, että otin sieltä videoita. Mulla oli videokamera, 4K-kamera, semmoinen, mitä suositeltiin telkkaristakin käytettäväksi. Ja tota, otin paljon kuvia ja ajattelin, että siitä voisi, sinne voisi jotenkin, tästä voisi rakentaa jonkun tämmöisen evankeliointiprojektin, missä voitaisiin oikeasti mahdollistaa A. semmoisten ihmisten auttaminen, jolle ei ole mitään. Ja sitten B, samaan aikaan sitten niin se tehdään valtavasti, saadaan valtavasti heräämään Jumalan valtakuntaa, ihmiset tulee uskoon ja niistä tulee valtavasti Jumalan sotureita. Aamen. Ne oikeasti ne oli niin kuin, ne lapset, joita mä näin, ne istuivat siellä asennossa suurin piirtein. Joka ilta samaan aikaan ne tuli sinne, oliko 9 vai 8 vai milloin ne istuivat siihen riveissä siellä huoneessa ja sitten ylistettiin ja koettiin ja otettiin sanaa ja silleen. Eli sanotaan, että 4 vuotta kun alkoi rukoilemaan, niin se huomasi, että henki nousi. Niin se oli kyllä mahtava juttu. Että semmoista. Kiittää Jumalaa tästä ja jos mä rukoilen kanssa vielä, että kiitos Anna-Liisa siitä, että annat meille jonkun hyvin suuntaa ja mahdollisuuksia ratkaista tämmöistä, tai auttaa tämmöisessä hyvässä työssä, tavoittamistyössä. Ja oli ne mitkä tahansa niitä sun tapas tässä asiassa, niin kiitos, että johdatat ja vaikutat ja rakennat sun valtakuntaista, antakuntaista näiden intialaisten pastoreiden kautta ja kiitos, että me saadaan olla siinä yhteistyössä auttamassa ja tukemassa ja mahdollistamassa. Halleluja. Kiitos tämän Lisä siitä, että johdatat tässä prosessissa. Ja kiitos tämän siitä, että vaikutat sun rakkaudellasi niin kuin sä vaikutit siellä. Että me saataisiin lisää tämmöistä hyvää hedelmää ja houkuttelet ne ihmiset sinne, ihmisiä sinne sun luoksesi täällä Intiassa. Ja kiitos tämän siitä, että alat meitä rakastamaan. Se oli se viesti, mikä siellä tuli koko ajan toistu, kun mä huomasin, kuinka ne pastorit rakasti vaan niitä ihmisiä. Ei ne miettinyt, että onko niillä niinku rahaa antaa, vaan ne antaa. Niin kiitos tämän siitä, että alat meitä näkemään tätä maailmaa vähän samalla tavalla. Että ei meidän tarvitse miettiä aina, että onko meillä varaa antaa, kun Jumalan valtakunnassa, niin kun silloin kun me mennään sinne Jumalan rakkaudessa, me tajusin siellä, että tavallaan silloin meillä on varaa antaa, mutta jos me, ja Jumala on rakkaus, ensin 1 John 4 ja ensimmäinen korinttilaiskirja 13, niin siellä puhutaan tästä aiheesta, että Jumala on rakkaus, niin kiinnostaan se siitä, että annat meille sen rakkautta lisää, että me pystytään auttamaan, että rakkaudessa ei ole puhdetta. Rakkaudesta me voidaan antaa. Ja kiitos tämän rakkaudesta käsin me voidaan toimia ja auttaa. Kiitos tämän se siitä, että autat tätä Suomen kansaa pääsemään siihen. Rakkaudessa ei myöskään ole kritiikkiä ja sitä semmoista auttamista tai muuta, mikä niitä omituista arvostelua, joka ei ole rakennettu. Ja itse asiassa täysin siellä myös, että semmoinen rakentava kritiikki on sitä, että me mennään rakastamaan ihmistä, jos tässä me huomataan jotakin semmoista, mitä Jumala, nimenomaan Jumala, haluaa muuttaa. Ja tämäkin on ihan selkeästi kuvattu Raamatus, sitten epäilystäkään. Ja kiinnostamisen siitä, että olet meitä myös tänne Suomen kansaan, minua ja kaikkia muutakin, mä en ole parempi kuin muut olemaan. Niin kiinnostaa lisää siitä, että autat meitä näkemään tämän sun rakkauden ilmestyksen tässäkin, että meidän ei tarvitsisi niin
että me voidaan niin kuin rakentaa. Että me voitaisiin rakentaa sen sijaan, että me tehdään jotakin muuta. Ja kiitos isä siitä, että hän on hyviä ihmisiä, jotka ei rakentaa tosi paljon. Ja kiitollinen siitä, että olen saanut tutustua sellaisiin ihmisiin. Ja mitä se muuta se pyhä henki haluaisi sanoa tässä? Kiitos. Aamen. Aamen. Siinä se oikeastaan on. Kiitos isä. Amen. Kiitos isä. Ja vielä kiitos isä siimaa tämän seurakunnan taloutta ja kiitos tämmöisiä siitä, että siimaa tämän seurakunnan toimintaa ja kiitos isä siitä, että johdat ja vaikutat siinä, että se hyvä hedelmä, mikä on hyvää täällä jo, niin että saisi vielä kasvaa siitä henkilöstä. Kiitos isä siitä. Amen. Amen.